mitä sinä harrastat? Näin kerrot harrastuksista. Urheiluharrastuksia. Lapsena minä harrastin uintia. Nykyään harrastan joogaa. Verbin harrastaa jälkeen tulee substantiivi partitiivissä. Pallopelit. Minä pelaan jalkapalloa. Harrastan jalkapalloa. Minä pelaan lentopalloa. Harrastan lentopalloa. Me pelaamme tennistä. Harrastamme tennistä. Lapset pelaavat sulkapalloa. He harrastavat sulkapalloa. Te pelaatte koripalloa. Te harrastatte koripalloa. Mutta jotkut eivät pelaa, vaan katsovat peliä. Matti harrastaa jalkapallon pelaamista. Pekka harrastaa jalkapallon katsomista. Talviurheilu. Hän luistelee. Hän harrastaa luistelua. Hän harrastaa luistelemista. Joskus voimme sanoa eri tavalla. Luistelu ja luisteleminen on sama asia. Pentti hiihtää. Hän harrastaa hiihtoa. Hän harrastaa hiihtämistä. Mikä harrastus tämä on? Sano suomeksi. He pelaavat jääkiekkoa. He harrastavat jääkiekkoa. Hän laskettelee. Hän harrastaa laskettelua. Hän lumilautailee. Hän harrastaa lumilautailua.